Hei, olen Nina Kasteen ja olen laulutaiteilija. Perheemme on kotoisin Neuvostoliitosta. Äitini on Inkerin suomalainen, että ollaan paluumuuttajia. Ja olen sitten käynyt kouluni Helsingin suunnalla Suomessa. Tänä päivänä toimin sekä Kouvolassa että Helsingissä. Mä olen aloittanut mun laulajan uran uudella mustalaismusiikilla aikoinaan. Ja sitten viime vuosina olen esittänyt etnistä musiikkia heijastaen oikeastaan kaikkia kulttuuriperimiäni. Et siinä on ollut mukana slaavilaista kansanmusiikkia, jonkun verran inkeriläistä, karjalaista sekä Itä-Euroopan romanimusiikkia. Liikun nyt kohti laajempaa ohjelmistoa ja olen alkanut esittämään kevytmusiikkia ja jazzmusiikkia. Ja samalla säilyttäen myöskin oman aiemman repertuaarin, joka pohjautuu itä-eurooppalaisen kansanmusiikkiin. Ja se on oikeastaan Suomessa ainutlaatuinen profiili, että sitä ei muutkaan esitä. Että se kulkee kyllä mukana. Laulan 7, ehkä jopa 8 eri kielellä, että se on niinku aika kansainvälistä ohjelmistoa. Esitän jonkun verran myös klassista musiikkia. Muusikot, kenen kanssa työskentelen, on todella monipuolisia, lahjakkaita ja osaavia ja liikkuvat tosi joustavasti eri genremuotojen välillä. Artistina minulle henkilökohtaisesti tulkinta, syvyys ja aitous ovat sellaisia ensisijaisia. Mulla on tärkeää koskettaa ihmisten sydämiä, että tavallaan musiikki koskettaisi heitä ja kertoisi heille jotain tarinoita, että ne pystyisivät samaistumaan tarinoihin. Mä oon itse kokenut vaikeita asioita ihan lapsesta saakka, koska jo lapsena sitten tuon Suomeen muuton yhteydessä, kun perheemme sopeutui uuteen yhteiskuntaan, oli todella vaikeaa ja mä tulin kohdanneeksi koulukiusaamista monen vuoden aikana. Ja se on sitten vaikuttanut myöhemmin mun elämänpolkuun. Mulla oli identiteetti pitkään hukassa ja oikeastaan kesti kauan aikaa löytää itsensä ja se on ikään kuin vaikeuttanut ehkä asioita ja myös vaikuttanut siihen, että miten mä oon löytänyt myös tämän laulajan polun, että oikeastaan myöhemmin kuin ehkä olisin voinut. Ja mä toivon, että ne haasteet, jotka mä oon siis voittanut ja olen eheytynyt niistä, niin tavallaan ne vaikeudet toivon mukaan rikastuttaa mua taiteilijana. Pystyn tarjoamaan koskettavaa sisältöä. Tervetuloa mun konsertteihin. Tämä on tässä.